Laaksonen Jopon selkään seuraavana. Kuinka pitkä aika on viime kerrasta? En mä oon Jopolla välttämättä ajanut ihan lähiaikaan, mutta pyörällä mä oon ajanut viimeksi eilen, että se on tuttu homma. Että se on kesäsi tosi nasta tapa käydä vähän liikkumassa ja vaikka iltakahvilla. Ollaan saatu aika suotuisat säätkin sulle vielä tänään. Eli sä lähdet tästä Käpylän Shelliltä ajelemaan ja mikä on määränpäänä? No mä ajan sellaisen 2-2,5 kilometriä tästä tuohon Ruskeasuon Teboilille, mutta eiköhän toi mene muutamaan tuntiin. Sitten annetaan jääkiekkoleijona Ossi Väänäselle pyörä ja hän on vähän tottuneempi kaveri näiden sotsiopojen kanssa. Hei, lastensairaala-hanketta tuetaan tällä koko tempauksella. Millainen on näyttelijän näkökulmasta tämä tärkeys koko Suomen lastensairaalalle? Tämä on tietenkin mielettömän tärkeää ja mielettömän nastaa, että löydetään tällaisia eri tapoja, millä lailla saadaan kerättyä tätä, kun tuo valtiovalta on niin kitsas, eikä tarvitsisi välttämättä olla, mutta kun niillä on paljon, mihin tietysti itse tarvii niin kuin puoluetuet ja tollaiset näitä rahoja, niin mä ymmärrän, että ei tällaisia riitä sitten niin paljon. Tämä on hyvä tapa meidän kaikkien auttaa ja ehkä jollekin olisi hyvä nyt siellä Arkadianmäellä, niin tuntee pieni pisto jopa sydämessä. 15 kilsaa takana.